Oikein hyvää päivää. Nyt menikin kuulkaa etusivu matkalla uusiksi, sillä Helsingin Töölössä on nähty ihme. Syksyn lehtiä käsipelillä haravoiva talonmies. Oli kuulemma lehtipuhalin rikki. Mies parka. Ja sitten muihin uutisiin. Voi Nokia, minkä teit. Enkä nyt puhu siitä, että mediassa on laskeskeltu, kuinka monta 100 miljoonaa valtion Nokia-potin arvosta suli tulosjulkistuksen jälkeen, vaan siitä, että Nokia jättää loppuvuoden osingot maksamatta ja valtion osalta se tarkoittaa 20 miljoonaa euroa. Voi vain laskeskella, kuinka monta hoitajaa silläkin olisi kouluttanut siihen kuuluisaan vuoteen 2023 mennessä, kun nyt ajatellaan, että hallitus tappeli budjetissa samansuuruisista koulutusrahoista. Vihreät päättivät lakkauttaa puoluelehtensä Vihreän langan, eikä siinä mitään. Sehän on tietysti täysin vihreiden oma asia, mutta se pani merkille, että vihreiden puoluehallitus päätti asiasta lauantaina ja siitä kerrottiin julkisuuteen heti 4 päivän kuluttua keskiviikkona. Eivät kai vihreät epähuomiossa panneet tiedotetta postiin. Ja sitten lisää ihmeitä. Suomen jalkapallomaajoukkue eli Huuhkajat näyttää nyt pääsevän sitten lopultakin sinne EM-lopputurnaukseen, joten vedonlyönnin kohteet voidaan seuraavaksi siirtää esimerkiksi siihen, että mikä valmistuu ensimmäisenä, Brexit, sote vai Olkiluoto 3 vai kenties Barcelonan Sagrada Familia-kirkko. Brexitin jälkeen yksi kaveri kuitenkin on varma voittaja, nimittäin kun alahuoneen puhemies John Bercow ponkaisee tämän savotan jälkeen siihen naapuri pubiin ja karjaisee jo ovelta, että order, niin tulee paitsi hiljaista, niin myöskin tilaus saman tien. Pääministeri Antti Rinteestä ilmestyi elämäkerta, joka oli saanut alaotsikokseen koko tarina. Näitä koko tarinoita on nyt ilmestynyt sen verran paljon, että jostain henkilöstä kelpaisi kyllä välillä osatarinakin. Sen toki ymmärrän, että esimerkiksi Hitleristä ja Mannerheimista se koko tarina alkaa olla koko lailla taputeltu, mutta esimerkiksi Pukki tai Putin saattavat vielä ehkä jonkun maalin raapaista, kenties Rinnekin, ainakin omiin. Että kyllä semmoisen osatarinankin voisi jostain lukea. Mutta eduskunta lähtee nyt syyslomalle viikoksi ja minä lähden tietysti kirjamessuille.